Tervetuloa uudelle videolla. Tilaa kanavan ja paina tykkäys-nappia, jotta opit viikoittain uusia asioita maailmasta. Tiesitkö, että vain vajaa 50 kilometrin päässä Helsingistä sijaitsi alue, jossa Suomen laki ei pätenyt? Porkkalan vuokra-alue on yksi Suomen historian oudoimmista luvuista. Se oli alue, jonka Suomi joutui vuokraamaan Neuvostoliitolle 50 vuodeksi, mutta jonka Neuvostoliitto palautti yllättäen jo 12 vuoden kuluttua. Syyskuussa 1944 solmittu Moskovan välirauhansopimus velvoitti Suomen luovuttamaan Porkkalan alueen Neuvostoliitolle sotilastukikohdaksi. Vuokra-alueeseen kuului Porkkalanniemi, Apinniemi, Saaristoa sekä osia Kirkkonummelta, Siuntiosta, Inkoosta, Degerbyystä ja jopa Espoosta. Kaikkiaan 7252 suomalaista jouduttiin evakuoimaan 10 päivässä. Myös kotieläimet piti viedä mukana. Alueelle jäi Mäkiluodon Linnakesaari, jonka 12 tuuman tykit hallitsivat merialuetta pitkälle. Neuvostoliitto maksoi nimellistä vuokraa 5 miljoonaa markkaa vuodessa ja sai oikeuden käyttää Suomen aluetta kulkuyhteyksiin. Porkkalan alueelle rakennettiin laivastotukikohta, 2 lentokenttää, huoltosatama ja hallintokeskus. Alueella asui noin 30 000 neuvostoliittolaista. Joidenkin arvioiden mukaan siellä pidettiin myös sotavankeja. Junaliikenne Helsingin ja Turun välillä kulki alueen läpi, mutta ikkunat piti sulkea metallilevyillä, jotta matkustajat eivät näkisi ulos. Tätä osuutta kutsuttiin Porkkalan tunneliksi. Neuvostoliiton valvonta oli tiukkaa. Rajan ylitykset, jopa tahattomat, saattoivat johtaa pidätyksiin ja vankileirituomioihin. Veneissä piti olla rekisterikilvet esillä. Suomen viranomaiset eivät saaneet alueelle pääsyä. Vuokra-alueen strateginen merkitys alkoi vähetä 1950-luvulla, kun ohjustekniikka kehittyy ja kiinteiden tykkien merkitys pieneni. Vuonna 1955 Neuvostoliitto päätti palauttaa Porkkalan Suomelle osana rauhanomaisen rinnakkaiselon politiikkaa. Palautus tapahtui tammikuussa 1956. Palautuksen jälkeen suomalaiset palasivat alueelle. He löysivät raunioituneita rakennuksia, piikkilanka-aitoja, tuhoutuneita hautausmaita ja miinoitettuja peltoja. Degerbyyn kirkko oli selvinnyt, mutta sitä oli käytetty elokuvateatterina ja päiväkotina. Mäkiluodon tykkitorni oli räjäätetty ja metallijäänteet kuljetettu Tallinnaan. Vaikka Neuvostoliitto maksoi osin korvauksia, tuhoja ei voitu perua. Silti Porkkalan palautus oli Suomelle merkittävä symbolinen voitto. Presidentti Paasikivi totesi radiopuheessaan, kynä on korjannut, mitä miekka on särkenyt. Porkkalan vuokra-alue on jäänyt monille tuntemattomaksi luvuksi historiassamme. Mutta sen tarina muistuttaa, miten geopoliittiset jännitteet voivat ulottua aivan kotirappusille. Tämä oli Mitäs kummaa? Oudoista mutta tosista asioista. Tilaa kanava, jos haluat tietää, mitä muuta outoa maailmassa on tapahtunut. Ehdota myös kommentteihin seuraavaa käsiteltävää asiaa. Kiitos.